Niin. Rally English Company on rekrytoimassa uusia työntekijöitä. Tähän löytyy näitä... Luulin olevani jo jäsen. Työnaisia täältä. Yritän etsiä. Vai niin? Kadunkulmista. Mutta ne... Ei oikein tähän löytyä. Ei ollut siinäkään, se oli vaan mainos. Aa, siinä on työnainen. Työnainen. No. Työnainen. Haluatko tulla Finski töihin? Mä lähetän sulle kutsua. Tuosta työtarjouksen. No, aukesihan se ovista, piti vähän muiluttaa. No. Sieltä pam ja noin. Tervetuloa takaisin. Minä olen Finski, sinä olet. Ihan Antti vaan, tai Reis. Tai Anetsi. Okei, toimii sekin. Mitäs meillä on tänään työn olla? Samanlainen pakettiralli. Katsotaan joo. Ei tiedä, että onko tää nyt part 1 vai part 2, niin samanlainen pakettiralli. Jos tämä on niin part 2, niin samanlainen pakettiralli. Ja jos tämä on part 1, niin hei, tervetuloa katsomaan meidän uuden kanavan uusia videoita. Me olemme lähdössä tekemään CEO-tehtäviä. Oli vaikea. Hyvä. Oikein. Ovi auki. Kyllä. Erittäin smoothisti tästä näin. Sä varmaan löydät viskipullon taas, jos niin tämä on episodi 2. Ja jos ei ole, niin tervetuloa Rally English Company niin toimistotiloihin. Viskipullo löytyy käteeni osoittamasta suunnasta tuosta noin. Selkeä. Ja siinä vieressä on Gini sitten. Otetaan siitä vähän alkuun. Joo. Mä otan itse käyttöstä tilaamassa meille muutaman paketin. Katsotaan. Uskaltaakohan sitä 3 pakettia nyt tällä kertaa tilata tai... Nyt jos tää on ensimmäinen episodi, niin mitähän tätä tietokoneita löytyy? Eläviini oikeesti. Vaan fakten jatkumo antaa mennä vaan, että sieltä tulee sitten pakettia. Mielellään ei 3, meillä ei henkilökunta ei riitä. Meillä on vaan puolitoista toimivaa jäsentä firmassa. Niin, kyllä. Sinä ja sitten niin puolikas CEO. Jeps. Mä ostin sen. Näinkin. Hyvä. Kyllä. Niinhän sä tarkoittaa. Mä ostin nyt 2 pakettia. Niin sulla ei ollut sitä kurumaa tuossa alla, niin mä tilaan omaa kurumaa tuohon alas. Selkeä. Ja sä pääst olemaan mun chauffeur. Eli ajelee paikasta paikkaan. Onneksi sä oot erittäin työkykyinen tällä hetkellä. Niin ainakin totta tuosta kai kävelystä päätellen. Niin. Skarppina täytyy olla. Uusi puku ja kaikki ihan tätä varten. Mutta missä se on se? Tässähän se on. Okei, joo, niin näkyy. Mutta erittäin varmaa askelusta. Oho. Oi jääkin. Näin. Löyt sitten niin ovella piru kiinni. Kylki. Tää meni hienosti. Miksiköhän me saatiin muuten Vantteri level? En tiedä mitä ne ole ottanut jo. Näin. Joo totta. Unohin se, että ne tunnistaa jos joku täällä ajelee. En tiedä itse asiassa. Kyllä ne ainakin niin nelossa hoksaa. Onks tässä oikeesti? Joo. Ei piru vie. Se vähän ehkä niin hankaloittaa tätä elämää. Yhtään suoraa tietä kuin kaupungissa. Se on kyllä totta. Paitsi tässä, justees. Sinne ylöskö oot menossa. Melkein. Kunhan nyt tää suoralla pysyisi. Pitää nyt tuolta sivusta ajaa. Ei mitään. Tää on hankala käänny. Ihan rauhassa vaan. Ihan rauhassa. Jos taas mun auto, niin se jäisi tässä. Niin.
kyllä mä tiedän. Okei. Okay. Aika semi-orjallisesti ajatte tää GPS osoittamaan reikin. Jaa, toimii meidän hyvin. Pitää tota trackifailla niin katsoa, että missä se porukka meni. No onneksi se ei vaadi kuitenkaan. Kuitenkaan. Hirveästi säätöä. Ne on kaikki tuolla edessäpäin. Onko sullakin trackify päin? Joo, se on. Laitoin sen tossa. Nyt tulee tässä siinä tulee peräillä vastaan. No, nää poliisit. This isn't it. Eli se on tuo kauan piste. Yes. Voi me täältäkin ajella. Mulla näyttää, että se olisi tuolla vielä kaukana etuviistossa, niin vielä hetken aikaa. Mikä nyt tosta olisi pian voinut kääntyä, tai ei tästä oikein taho pissiin päässä. Mä ajat tosta rampilta ylös vastapallon. Mm, joo. Yhäs näin. Se on ihan... No se varmaan tossa meidän yläpuolella, että heitä puukkari kun pystyt. Missähän se pirulainen menee? Se varmaan tuolla toisella kaistalla voisin nopeasti veikata. ihan looginen, joo. Näin. Olisiko se tuolla ihan oikealla näkyy. Kaistalla tuo, joka... Joo, ja siellä tavarat tuolla perässä. Sä ajat sen eteen, niin mä pystyn tästä ampua sitä. Ei pysty ampua. Otetaan vähän eteenpäin. Mä käyn hakemassa sinne. Tällähän tää menee. Joo. Ei suostunut. Ei. Tämähän meni hienosti. Tää meni just niin kuin pitikin. Ärsy. Mulla loppu auttaa. Nice. Eikö niitä poliisiautoja kuitenkin tuu koko ajan? Mä sais pysäyttyä nyt tuohon. Okei, ota sä se, niin mä haen sen sun auton silti perässä. Me ollaan itse asiassa suhteellisen lähellä tota meidän niin warehousea, että ei tässä nyt mitään hirveän pahaa kuitenkaan pitäisi päässä käymään. Unit Luusta Cops. Taidan soittaa Lesterille. Jätkellä Bounty. Mistäs mulle sellainen tuli? Sä oot käynyt varmaan pöllimässä sen jonkun auton ja se ei tykännyt. No niin justis. Se... Täällä on tällainen pelottava passivemodikaveri tässä ihan meidän vieressä, niin en kyllä sen kautta koukkaa. Parkkeeraamassa päällä, niin sano mitään. Done. Se meni ihan isti. Jep. Hyppäsitkö säkin tän? Joo. Nice. Mä toivotan, että selvitään sitä latausikkunasta helposti. Nice. Rank up. Kingpin. Tuo on kyllä pirun pelottavia nuo jätkät, joilla on tuo passiven moodi päällä ja sitten vielä kun tuo on punainen, eli se tarkoittaa, että se on riehunut aika paljon tässä äskettäin. Yeah. Tai ne niinku punaiset pelaajat, niin ne tarkoittaa sitä, että ne on tappanut paljon porukkaa, että se niitten se mental state on epävakaa. Yes. Sitten voidaan välttää nyt ihan hyvillä mielin. Kyllä. Eikin vielä, kun ne on passiivia modissa, niin kun niillä ei pysty tehdä mitään. Ennen kuin niin, ne tulee Singon kanssa ulos sieltä passiivia modista. Tähti sit päälle, mokom. En. Vähän ehkä. Sillä on joku sankari, niin helichopperilla tossa. Fuck. Sulla Singo jo käs. On. Oli. Oot sä joku? En. Mä ihmettelin, että toi kaveri ei oo vielä kuollut, mutta ei se mitään. Nyt se. Mä hurautan asappia tuonne ylös. Se spawnas tuonne vähän kauas. Ei pitäisi tuottaa hirveetä hankaluksi. Juu, mun täytyy kiertää tuolta kauempaa, mutta kyllä tää tästä. Sano. Et sä kyllä tais saa invaittia. Sä oot sen verta kaukana, että mä en pysty sua pyytää tänne toimistolle.
Jack the Butcheri. Ovi auki. Ja pärkele. Ah, siellä joku niin tota alhaa. Pikkasen on verta puvussa, mutta ei se mitään. Poliisit vähän roisiksi sinne. Vähän rauhoittavaa, niin kyllä tätä. Onkohan tuo luomi mulla tuossa leussa? Luomi leussa. Niin, kato. Hirveä iso tällä just katsottuna vasemmalla puolella leussa. Joo. Näet se. Tarvitsee lisää. Itse asiassa mä menen toiseen huoneeseen. Vähän chiniä matkaa. Et sä kyllä näyttänyt menee. Kyllä. Chiniä matkaa ja sitten siitä. Sä voit ja luomes kanssa jäädä. Voihan ei. Täällä on cooldowni, mutta täällä on myös special item. Näitä me ollaan yksi niin käyty jo hakemassa. Mutta nämä on sellaiset, että nämä maksaa törkeästi enemmän kuin mikään muu yksittäinen. Mutta sitten tämän pystyy myyä käytännössä 5-kertaisella tuotolla, niin näitä kannattaa käydä hakemassa. Okei. Okay. Kuulostaa hyvältä. No, onko känni? Ei. Niin en tarkoita nyt in real life, vaan siellä niin firman sosiaalitiloissa, missä päätä täyteen. Firman sosiaalitiloissa otettiin yksi huikka vain ja sitten mentiin lepäämään. No niin. Se on ihan hyvä, että sä otat vähän lepoa, nimittäin vastin meille erittäin kalliin Special Gargo, joka näyttää olevan Raiders of the Lost Arkin niin filmirulla. Wow. On sulla kyllä känni. Tulee tän. Wow. How do you choose between your children? Oi. Sorry, mä ajan. Hävittäjä. Kyllä. Kerrasta hyppäs pois kyydistä. Hävittäjä mainittu. Fuck no. Jep. Tää mun kurumani aika hyvin suojaa mut tuolta hävittäjältä. Joo. Ja siellä on poliisit asialla. Mäpä vähän kattelen, miltä ilmatila. No tuo nyt kyllä ajaa tonne pohjoiseen aika reippaasti tuo lentokone. Toivotaan, että saadaan asappia tuo auto kyytiin ja päässään sitten niin lähtee ennen kuin se kääntää nokkaansa tähän suuntaan. Yes. Millähän mun pitäisi, niin se on tuossa. Tänne tulee joku jätkä, joka joko vihaa sen oloon. Okei, jos ei reagoida tohon. On se tulossa tänne tappaa me. Sillä on sinko käs. Oi vittu. Joo. Ei reagoida tohon tuohon autoon, niin nyt ei tapahdu mitään. Mihin autoon? Pakettiauto. Tulehan tänne. Fuck. Pitäis se saa kuitenkin haettua sieltä. Se kaveri saa tapettua tuossa ulkopuolelta, niin sitten on turvain lähteä ajaa. No kun se saatiin tapettua. Joko se on tapettu? Joo, mutta se tuli ampu. Se spawnas jo, kato. Okei. Se on tulossa sua tappama. Joo, no ei mulla täällä niin paha tilanne kuitenkaan, että mä yhtä nilkkiä sais hengiltä. No hyvä. No onneksi ei tiedä, että mitä me ollaan tässä tekemässä, vaan rähisee. Plus se oli mun rahojen perässä, että nähtävästi. Tai tarpeeksi. Tuskinpa. Ai! Totta joo. Missä se auto? Näin. Se on tässä. Yes. Joo. Mä päppään kyytin, kun se tuos mun kuruun. Kuulisiko tän aueta? Joo. Se on auki. Aja. Joo. Kääntäkö? Okei. Ajetaan sitten tänne.
Ei oo kyllä ketään tässä nyt meidän reitillä. Se vaan halusi tulla hakemaan sun niin 3 tonnin paut. Tuntilla taas. Napsen jalka laittaa sukat vilkkumaan. Osaa sanoa jo mistään piste. Keksii sitten omasta päästä aina. Joo, niin tuo me käytännössä voi ja myyä 100 000 pois kertarykäyksellä, että se on ihan kiva hommeli, mutta sitten jos me saadaan noitakin, niin hommattua useampi kappale, niin sitten me saadaan siitäkin jonkun näköinen, niin tuo bonaari. Okei, okay. Totta kai kannattaa kerralla enemmän. Niin voisi tässä silleen sitä oottelisi hetken aikaa, että josko tulisi toisia spesiaalikargoja, niin niitä voisi sitten käydä agemassa toimittaa yhdellä kertaa sitten. Älä se nyt mun Austin Powers puku meni rikki. Se oli ehkä enemmän semmonen länkkärityyppinen, että dance motherfucker. Austin Powers. Sulla on melko komea rusketus Austin Powersissa. Toimii. Tää mä sain niin tosta tuon niin lanssimiehen perään, kun mä törmäsin siihen sun ove. Suuttuiko se sulle se kaveri? Joo, kyllä. Siitähän se suuttu. Tässä vois olla meidän niin seuraava työntekijä. Se lähti karkuun. Vähemmän. Meillä on myös terveydenhuolto. Hyvä terveydenhuolto. Terveydenhuolto tulee täältä perässä. Siellä. Told you. Siinä olisi niin tää meidän uusi... Ei huolta. Ensiapua. Osaan... Nice. Ensiapua ei auttanut. On pahoilla. Nyt eikö täällä se potku- ja paineluelvytys vai miten se on? Okay. Aika lähellä. 30 painelusta ja 2 potkua vai miten se? Juu, just näin. Mikään puun jalka. Oh jees, mä osaan. Tämä kertoo meille, että seuraava paketti saadaan minuutti 20 sekunnin päästä. Olisiko tässä niin semmonen, että me kiitetään katsomisesta. Ja... Kyllä, hyvä tauko on pitää tässä. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille katsomisesta ja tervetuloa mukaan seuraavalla kerralla. Kun me toimitamme 1-3 paketti. Stay tuned. Yeah! Fuck no. Ja todennäköisesti löysin tavaratkin. Joo. Täällä on ollut aika tiukka häpeinenkin käynnissä. Joo, löytyy. Nyt ihan... Se on toinen vielä jossain. ...komppanin niin pikkujoulujen jälkimainikko. Ja tänne ne entiset työntekijät katosivat. Kyllä.